Moi. Ei mä saa äsken loppuun katsottua tuon Risto Räppä Yöhaukan. Siinä oli paljon toimintaa. Se oli tosi hyvä leffa. Tykkäsin paljon siitä. Ja toisena sitten taas mä oon nähnyt sen ennenkin, mutta mä halusin katsoa sen nyt uudestaan. Mutta se oli tosi hyvä. Tekin olette varmaan nähnyt sen saman elokuvan.